Huomenta! Pariisi-vlogi numero 3. Kello on vähän yli yksi päivällä just herännyt. Läksin tästä käppäilemään kohti Jarin hotellia. Oli 700 metriä, 10 minuuttia. Meillä on tarkoitus mennä syömään. Sitten mun on tarkoitus löytää jostain joku, että jos pääsis salille tänään vähäksi aikaa tekemään jotain, koska toivottavasti ennen sunnuntaita ei ole mahdollisuutta, että turnaus jatkuu sinne asti. Koitettava tänään vähän jotain tehdä, jos ei löydy salia, niin sittenhän vaan joku kuntopiiri jossain hotellissa tai puistossa. Et jotain haluaa yrittää hikoilla kyllä tänään. Otas huomenna sitten skarppina. Ei näyttää turnauksia olevan, niin sitten illalla se näyttäisi olevan omaha päivä. Niin. Oli joo. 15 minuuttia. Sit täysin ilman mitään kontekstia löysin mun kävelymatkalla tällaisen spotin, missä oli tällainen patsas, kuka hän liekää, ja siitä oli näköalapaikka Eiffel-tornille. Otinpa sitten videon. Käytiin Jarin kanssa syömässä vähän thaimaalaista. Oli hyvää safkaa. Jari päätti, että hän lähtee nyt kasinolle päin. Mä kävin siinä Pierre Saronin kanssa istumassa hetken aikaa ja totesin, että kello on liian vähän, kello on nyt vähän yli 4. Että kyllä mun täytyy mennä kämpille ottaa vielä pienet tirsat, muuten tulee liian kalliiksi pelit. Eli koitetaan olla viisaita nyt näiden omien valintojen kanssa. Ja tosiaan välipäivä turnauksesta, eli tänään keskitytään Omahaa. Ja nyt mä löysin tällaisen mahtavan päivityslokaation, että saadaan toi kuuluisa piskunen tornikin tuohon taustalle kuva. Nyt on sitten 2 tunnin kävely suoritettu, kävelin sieltä Pierre Saroniot hotellille. Mennään vetämään ne tirsat ja sitten sen jälkeen hyökätään pelille. Ei löytynyt kuntosalia helpolla, niin ajattelin, että vedetään päivän pieni liikuntasuoritus tämän kävelyn muodossa. Tämä oli ihan hyvä, 2 tuntia jalkojen päällä. Suht reipasta käppäilyä, niin kyllä se nyt ajaa asian. Seuraavan kerran on sitten vasta maanantaina tyyliin, mutta toivottavasti mahdollisesti aikaa harrastaa liikuntaa. Aika fiksu, kun menin päiväunille. Aika sikeetä unta tuli vedettyä kuulaa. Kello on nyt 8 illalla, eli mä nukuin semmosen tunti 40 minuuttia ja nyt tässä syömässä ja sen jälkeen pelille. Kana kebappi ranskalaiset ja mitä toi ikinä onkaan toi mössö. Uberi kuljetti turvallisesti perille. Nyt ollaan Pierre Saronilla, istustelen, oottelen paikkaa pöytää. 3 Omahaa, joista 1 on 2/4, 2 on 5/10. Ja nyt aukee 4. pöytä, se on 2/4 Omahaa. Ja toivottavasti saan paikan siihen, ettei tarvi enempää odotella. No niin, päivittäinen parillisaisesta kahviosta voi olla, että taustamusiikki häiritsee, mutta ei anneta sen häiritä kuitenkaan pahasti. Sitten mä pääsin aika nopeasti 2/4 Omaha pöytään, otin 100 pp sisään. Kutoppireissaa, potti 22, mä ajattelin, että mä lähden heti ottaa luuloi pois hänestä, että jos mä pelaan positiosta häneen pidemmän illan, niin 3 bettasin 86 KGU duppelin. Se tuli välimaksu ja avaaja kippas ja flopattiin top 2 ja saadaan välimaksajan kanssa hivakat keskelle flopista ja me on flippi, minkä taidokkaasti voitin. Olin todella taitava pokerin pelaaja, kun voitin tän ensimmäisen käden. Siitä seuraava pelattava hanska on 8 € putton Stradle. Mä täydennän SP:stä Stradlen PP hyökkää potillisella. Sitten mennään 5 V:nä flopille ja floppaan top 2. Tää on suoraan potillinen alle. Preflop aggressiivi liikkuu sisään, eli hänellä on paljon yli pari värinvetokompoja, kärki kiinni värinvetokompoja. Eli flipautellaan. Runoutti on suhteellisen puhdas mulle. Oletan, että voitan potin aika usein, mutta sitten se sama ranskalainen, joka äsken oli siis 70 jätkällä, niin kääntääkin se, että 4-4-5-6, millä oli potitettu pri. No hei, se on minä tässä, moi. Jos tykkäät videosta, et pitäis painaa likee, tai vaikka tykkäiskään, et silti pitäis painaa likee.
Ja jos sulla on jotain kavereita, ketä vois kiinnostaa tää kanava, niin kerro hei heille. Jos sua itseäs kiinnostaa, mutta et oo seuraaja, niin ota hei kanava seurantaa. Ja jos viittis jotain kommentoida alle, että mitä haluaisit esimerkiksi nähdä tää kanavalla. Enemmän pokeria, vähemmän pokeria, lisää muuta elämää, YMS. Niin kommentoi. Palataan videoon. Seuraava pelattava käsi AKJ4 tupla limppaan, koska Kutoffi lyö 100% kerroista potillista. Hän on nyt pimeänä ja katsoen kortteja, eli suunnitelma toimii, kun hän lyö 45, 2 välimaksuna, minä limppriireissaan potillisen. Mennään 4V flopille, flopataan Rapin Derus ja 2 takaven värinvetoa. Sortti menee allin 6-7-5 alle potillinen. No siinä vaiheessa saadaan hivakat keskelle vielä Kutoffin kanssa. Ja Kutoffi toptuu, tuolla on akkakasirattaat, mä oon 42% equity. Mutta sitten kun run outti on plankko plankko, niin saadaan vielä palkinnoksi tolle Q8-rataspelille. Pääpotti onnea, onnea Ranskaan. Seuraava käsi on taas taitopokerin aatelija, kun meillä on pikku käärmeksen tynkää yhdellä käpillä tuplasuitissa. Otetaan välimaksu 200 kylmänä. Sieltä survotaan allin ja maksu allin. Lopataan 2 paria. Check, mä laitan loput pennit keskelle, mitä häneltä löytyy. Hänellä on takaven värinveto, mikä avaa turniin. Hänellä se on auki ja riveriin maaliin. Harmi, että hänellä ei ole yhtään enempää rahaa, että hän olisi vielä kipannut tuosta flopilta ja sitten mä olisin skuupannut potin pois. Mutta 23% mua ei preflop EV, eli vähän tappiollinen peli läpi matkanhan se oli. Sitten tällä hetkellä Pierre Saronis on 3 pöytää, 50 auki, mutta siirrettiin kakkospöytää nyt. Mä oon 4578 kanssa Kutoffis, aika ensimmäisiä käsiä. Limppaan, mennään sököteltynä 7V flopille. Floppaan kärki kiinni, open ender, pikku värinveto. Tutulta mieheltä tulee potillinen, 2 välimaksua. No mä totean, ihan 60 pp, niin ei muuta kuin sinne, niin myöhemmin kaduille ei tehdä enää virheitä. Tehdään se yksi virhe ennemmin tässä näin. Hänellä on kärkirattaat, eli oltiin pieni suosikki flopilta. Menee check turni, riveriin hän laittaa hivakat keskelle, minä maksan. Tässä showdownissa hän näyttää 7-3, mä näytän 7-8. Sitten saadaan hyvä vääntö, kun hän mukkaa. Ja mä oon, että mun ei tarvitse näyttää, koska hän mukkasi hänen showdownissa. Niin saatiin sitten hyvä vääntö ja keräsin ystäviä Pariisissa, kun en halunnut näyttää omaa kättäni. Ja sääntö tosiaan sanoi niin, että mun ei tarvitse näyttää 4 korttia, kun oli hänen showdown ja hän näytti 2 ja mä näytin 2 ja hän kippas. Sitten taas taitopokeria parhaimmillaan, kun on AAKJ single suitti. Meillä on 20 straddle pelissä, mä vaan täydennän perästä. Pääsen limpriireissaamaan 500, no 3 hertan boardiin, mä menen edelleen sisään. Sellainen väri, niin onneksi olkoon. No siellä löytyi AK843 limpattuna ja se oli hyvä. No niin, pitkä tovi sessio takana ja niin kuin käsistä olette nähneet, niin ei ole mennyt niin kuin suunniteltu. -4 tonnia on tällä hetkellä kellotettu taulu. Ja pöytä on taas kerran hyvä. 3 pöytää, 50 omahaa ja yksi niistä on pääpöytä eli must move table. Ja aina kun pääpöydästä joku menee poikki tai lähtee, niin sitten kakkospöydästä siirretään ykköspöytään ja kolmospöydästä siirretään kakkospöytään. Eli ykköspöydässä pysyy koko ajan pelaajia. Ja mä oon nyt kakkospöydässä, seuraavaan siirretään ykköspöytään. Ykkönen ei ole niin hyvä kuin tää kakonen, mutta ei auta kuin grindata. -4, sitä kiritään. Hirvittää. Sit mä oon 5-6 kurko rouva duppelin kanssa, limppaan 6-kätisessä pöydässä. Kutoffi limppaa buttoni, ei lyö potillista, mutta pistää vähän lisää höystettä. Mennään 3V flopille, flopataan kärkit ripsit, kongi kikeri, takaven värinveto. Sieltä tulee ilman rouvahanskaa liidi, no minä lyön lisää, kun tuli välimaksu. Turni on sama ja mikä tulee, niin siihen liikutaan sisään anyway, mutta saatiin vielä nutsit ja kaveri ei osunut 6-auttiseen riveriin, niin tästä se lähtee, se kaikkien aikojen nousu. Ja tässä välissä mut on tosiaan siirretty jo ykköspöytää, missä on kaikista syvimmät pinot 3 pöydästä.
Sitten meillä on 20 Stradle, mä limppaan 90 KG:n tuplana. Mennään multiveinä flopille. Flopataan semi-OK vedot, kun on open-ender, ylikortit, kongivärin veto, takaväv, ristinveto, rouvaa, lyödään 40 pinnaa. Turni on ching ching. Täydellinen kortti kuin risti 6. No minä lyön siihen alle 25 pinnaa. Tulee kylkeä. Tässä vaiheessa mä hetken puntaroin. Toteen, että jos hänellä on 90, niin aika monta actionin tappajaa on myös riveriini. Ei muuta kuin lyödään lisää höystettä. Ja hänellä ei ollut 90, kun hän kippastaa. Hän on todella hyvä pelaaja. Sitten mut ykköspöytää tuli sieltä alkuperäisestä kolmospöydästä se aggressiivinen potitteli ja hän laittaa 60 deadin. Ja minä katsoin kortit, mutta pidetään teille piilokortteina. Mä reissaan 200. UTG ottaa, dedimies ottaa, eli kolme veinä flopille. 963, värinveto menee checkinä kaikilta läpi. Turnin 7. Dedimies hyökkää 4575 pinnaa, minä otan. Riveri parittaa 7, hän lyö 1300, minä otan. Ja kun minä maksoin, niin vastustaja mukkasi, eli hän ei näyttänyt ja minunkaan ei tarvinnut näyttää, mutta minulla oli tuollaiset pommit, AKT-8 single. Sitten meidän peli on 50-20 kiertävällä Stradlella. Kun ihmettelen, että miksi limppaan AKT-2 duppeli, niin johtuu siitä, että kun se aggressiivinen potittelija limppasi kerrankin, niin oli vähän sellainen fiilis, että hän saattaa limpriireissata vähän turha usein. Ja hänellä ei kuitenkaan niin paljon kuin rahaa, niin en halunnut lähteä hänen kanssaan hippa sille. Flopataan 7-2-koseen. 7-2-2 tripsit. Yksi välimaksu ja semmonen nuorempi aussikaveri lyö kylkeen, niin mä totean siinä vaiheessa, että onneksi olkoon hieno bluffi. Sait mut 70. Sitten meillä on pöydässä yksi setämies, kuka aina unohtelee laittaa Stradlee. Tulee limpattuna mun buttoni, kun mun on KQT9 offsuit-hanska. Aggressiivinen potittelija on kipannut, niin uskaltaan ite reissata buttonilta. Mennään 6 vei kasuaalisti flopille. Floppaan second nutsit ja 2 paria tulee checkattuna mulle, niin tää on niitä bordeja, mitkä mä voin päästää checkbackinä läpi. Turnin 8 avaa värinvedon, mulla on se yksi blokkeriruutu. Siitä kutoffi lyö 200-300 pottia, otan, muut kippaa. Ja riveri tulee täyden käden täydentävä kiva kymppi. Hän check, minä siihen smakkailun jälkeen potitaan ja hän ottaa ja mukkaa, eli voitan fullilla. Vähän kutinaa, että voitin myös K9, koska hänen elekieli oli sellainen, että johdin koko matkan. Sitten mä limppaan Gugu J5 duppelin, anteeksi singlen buttonilta. PP potittaa. Mennään taas 5-veinä flopille ja floppi on average parempi kuin on rouva 3-3, menee checkbackinä. Onneksi täällä ei kukaan saa ajatella, että kun mä checkbackään positiosta flopin ja maksan turnin preflop-aggressorin lyönnin, niin mun voi olla ihan laatu hanska. Riveri on toki vähän ikävä ässä, et ei viitsi täyttä potillista valuttaa, valutaan 75 pinnaa, vihu insta maksaa. Ehkä hän ei ole se kolmonen, tai sit oli AKAGU-tyylistä. Jaha. Se sessio oli sitten suoraan toisinto eilispäivän turnauspokerista, että runit kääntyi näin. Niin kuin näette käsistä, pikku pommeja, rupes napsumaan. Mulla järjestää paras käsi maalissa tai nutsit, niin onpa helppo peli silloin. -4 000 kääntyikin +1450. Pendeng! Ja sittenhän se tarkoittaa sitä, että päivän saldo enää -1500 risat. Hei, nyt ei muuta kuin nukkumaan. Huomenna jatkuu turnaus 1:00. Ei vittu mikä aika. Ei tää.